3.23.63. Aningen långsammaren hennes vinnartid i semifinalen. Och nu har det kommit en ny ordning från målgången. Saarinen är bronsmedalj och Niskanen är fyra. Leena Nurmi, onnittelut uran ensimmäisestä Suomen mestaruudesta. Itsekin vähän mietit, että mistä tällainen kevätkunto, niin kerro ensin päällimmäiset ajatukset tällaisen sprinttipäivän jälkeen. No on aika uskomaton olo, että finaali oli tarkoitus päästä ja pääsi, ja mulla oli tänään tosi hyvä suksi, kiitos huollolle. Ja tää oli vähän semmoinen rata, että nuo laskut keräs, että tavallaan pääsi aika helpolla siinä perässä, että sen takia sitten toteutin sitä taktiikkaa välierässä ja finaalissa, koska mulla kuitenkin ne kestävyysominaisuudet on vähän heikommat, niin tiesin, että jos haluan finaalissa pärjätä, niin täytyy sitten käyttää päätäkin. Eli tuntuiko vähän siltä, että pääsit ehkä erissäkin helpommalla ja todella jäi sitten paukkuja finaaliin? No, ilmeisesti. Ajattelin, että oltaisiin vielä kovempaa hiihdetty finaalissa. En tiedä, miten se aika oli, mutta ehkä sitten joku taistelutahto siinä oli, että toi loppusuora tuli hyvin joka erässä, että se oli oma vahvuus, että ihan hyvä, että oli tommonen suora tossa, niin kerkesi vielä kuitata pari tyttöä. Mikä merkitys on sillä, että voittaa henkilökohtaisen Suomen mestaruuden? No on se mieletön, että on ollut vaikeita kausia, pari vuotta mennyt melkein sairastellessa ja kaikkia vastoinkäymisiä, niin on kiva, että saa vihdoinkin palkinnon siitä, että kun ei tuolla maailmankapeissa oikein pari vuotta ja jatkoon päässyt, niin tavallaan nyt niin kuin tietää, että se on se kapasiteetti hiihtää kovaa, kunhan vaan on kroppa siinä tilassa, että pystyy siihen ja harjoittelee fiksusti, on terveinä, se on se ykkösasia. Näin se on. Suuret onnittelut. Kiitos paljon.